Ja morjesta! Täällä taas naisyyden voiman juttutuokiot jatkuu ja osa on jotain plus 20 tällä hetkellä menossa. Ja naisyyden voimanhan missio on voimaannuttaa naisia siten, että he pystyvät elämään omasta sydämestään käsin sellaista elämää, mitä heidän kuuluukin elää. Käyn lukemassa naisyyden voimassa, siellä on ihan mahtavia blogeja, asiantuntija-artikkeleita, näitä haastatteluita. Ja tuun myös sitten Facebook-yhteisöön juttelemaan näistä päivän polttavista kysymyksistä, mitä naiseuteen liittyy. Aika paljon tunnepitoista asiaahan siellä on. Mennäänpä päivän teemaan ja aiheeseen. Mä oon saanut tällaisen erityisvieraan tänne, Rannan Jounin, jonka mä oon tuntenut 20 vuotta. Ollaan tunnettu ja hyvin paljon pietty yhteyttä. Se on sellainen miespuolinen ystävä, hyvin rakas ja ollaan juteltu paljon ja jaettu elämässä asioita. Sä oot life coach ja myös teet nykyään tosi paljon parisuhde- ja seksuaalivalmennusta. Mitä sinulle kuuluu, Jouni? No erittäin hyvää. Kiitos kun pääsin tänne teidän ohjelmaan ja katselin just, että vitsi mä näytän nuorelta, kun mulla ei partaa. Se on hyvä juttu. Mä sanoisin, että mun elämä on ollut aika pitkään sellaista, että mulla on ollut paljon haasteita ja juna mennyt paljon eteenpäin. Ja tosiaan teen coachausta nykyään ja varmaan osaksi mun oman taustan kautta, eli miten mä oon itse pohdiskellut omaa seksuaalisuuttani. Ja sanotaan, että vasta niin kuin 5 vuotta sitten, mä oon nyt 35, niin 30-vuotiaana mä rupesin vähän tajumaan, että mitä se mun oma seksuaalisuus on, niin tavallaan sitä kautta mä oon ruvennut kirjoittamaan blogia, jossa kirjoitetaan aika paljon parisuhteista ja seksuaalisuudesta, ja varmaan sitä kautta mun coachauksiin päätyy aika paljon ihmisiä, joilla on just haasteita sen oman seksuaalisuuden tai parisuhteeseen liittyvien asioiden kanssa. Mulla on vähän tapana sanoa aina kun ihmiset kysyy, että mitä sulla kuuluu, että best day ever, every day. Koska mä koen, että se on kaikki täällä sun mielessä ja mä oon erittäin positiivinen ihminen ja näin mä sanoisin varmaan tänäänkin. Joo, että sä olet gladiaattoreissa kilpailemassa tuossa parisen viikkoa sitten ja siellä sä sitä ainakin hoit ihan mukavasti. Joo, saattaa olla kyllä. Sun motto, joka tuli selville. Niin, siis sanotaan näin, että suomalaisilla, mä oon itse aika semmoinen, mä tykkään, että mulla on hyvä fiilis ja hyvä energia ja suomalaisilla on erilaisia tapoja vastata tähän kysymykseen, niin kuin esimerkiksi, että ei kurjuutta kummempaa. Niin mun mielestä se on aika hyvä mantra, jos sä käännät sen toisinpäin, että best day ever, every day. Eli sen takia mä yleensä sitä jaan, koska mun mielestä positiivisuus on tosi tärkeä asia. Kyllä, näinhän se on munkin mielestä. En ole eri mieltä tästä, siis me ollaan tällä nahisteleva kaksikko sitten joskus, että annetaan sen välittyä tässä haastattelussakin ehkä Joo. mahdollisesti. Mutta sä oot kirjoittamassa myös kirjaa, tai sulla on kirjaprojekti menossa parisuhteisiin liittyen, ja sitten sulle tulee vuoden alusta sellainen mielenkiintoinen podcast-sarja, mistä sä käsittelet tätä seksuaalisuusaihetta vähän eri näkökulmista. Voisitko sä avata tätä vähän? Joo. Kirja on tosiaan työn alla. Mä en ehkä sitä avaa vielä sen enempää, ennen kuin me saadaan vähän sitä lyötyä lukkoon, mutta se käsittelee myös seksuaalisuutta ja sen yksilön seksuaalisuutta, joka sitä kirjaa tulisi mahdollisesti lukemaan. Mutta niin kuin puhuin tästä omasta matkasta, mähän olen tällä hetkellä avoimessa parisuhteessa ja mun piti löytää se. Eli mä olin 30-vuotiaaksi asti aika pitkään. Mä oon vähän tämmönen sosiaalinen ja urheilullinen, niin kuin jonkun mielestä varmaan kivankin näköinen mies. Niin mä välillä niin kuin pohdin sitä, että mikäs tässä niin kuin on, kun mä oon 30-vuotias ja mä tuun ihan omillani toimeen ja on itteni mielestä ihan mukava kaveri, mutta mä oon niin kuin sinkkuna, että mikä siinä on. Ei silleen, että parisuhde olisi niin kuin itseisarvo. Mutta kun mä rupesin purkamaan ja kävin sitä omaa polkua ja mietin, että mikä mulle olisi se oikea tapa elää ja olla, niin jossain vaiheessa se, että mä tutustuin itteeni, niin mä tajusin, että se, mitä meille myydään, monogaminen yksiavioisuus, niin se ei ollut mun juttu. Ja tavallaan sitä kautta, silloin 5 vuotta sitten, mä rupesin sitten tutustumaan vähän
erilaisiin tapoihin olla parisuhteessa, ilmentää omaa seksuaalisuuttaan. Ja siitä oikeastaan tuli tämä seksuaalisuuden monet kasvot podcasti idea, että mä kertoisin ihmisille, että mitä kaikkea on olemassa. On olemassa ihmisiä, jotka on syntynyt miehen ruumiiseen, mutta ne ajattelee, tai niiden mielessä ne on naisia, että ne on syntynyt niin sanotusti väärään ruumiiseen. On olemassa ihmisiä, jotka on parisuhteessa, missä on kolme ihmistä, ja ne on tasa-arvoisessa asemassa keskenään, ja niiden arki pyörii niin. Ja on olemassa ihmisiä, jotka on niin kuin mä ja mun tyttöystävä ollaan. Eli me ollaan parisuhteessa, mutta me voidaan parisuhteen ulkopuolella toteuttaa seksuaalisesti itseämme. Eli tavallaan se idea on lähtenyt sieltä, mitä mä oon itse joskus kokenut ja ajatellut ja miettinyt, että hei, että miksi tämä ei niin kuin toimi mulle. Että miksi vaikka mä oon tämän ihanan tytön kanssa, niin miksi nuo kaikki muut tytöt kiinnostaa mua niin paljon. Ja sehän on tavallaan jopa vähän paheksuttavaa, että miksi sä tekisit niin, eihän niin saa tehdä. Koska näinhän asioiden kuuluu olla. Ja tää on se, mitä mä haluaisin, että ihmiset vähän pohtis ja sen podcastin kautta pääsee tutustumaan erilaisiin tilanteisiin, jotka liittyy niihin parisuhteisiin ja seksuaalisuuteen. Ja se on, tää on ihan älyttömän tärkeä aihe, ja tää, vaikka tässä yhteiskunnassa tavallaan se seksuaalisuus ja seksi on näennäisesti tosi niin kuin esillä valtavasti, on isot naiskyltit, mainostetaan pikkupikineissä ja tällainen, mutta sitten kuitenkin se seksuaalisuus on jotenkin häpeällistä ja jotenkin kuitenkin sitä pitää salailla ja sitä ei oikein voi puhua muuta kuin jotain vähän hihitellen jossakin. Ja, niin se on musta mahtavaa, että sitä aletaan tuomaan koko ajan enemmän ja enemmän niin kuin julkisuuteen, puhutaan laajemmin siitä niin kuin ihmisen seksuaalisuudesta. Että se ei ole me välttämättä yhteen lokeroon. Kuinka sä asian näet, että näin vähän jos yhteiskunnallisesta näkökulmasta katsotaan sitä. Onko tässä jotain niin kuin esimerkiksi parannettavaa tai onko kaikki ihan ok? Vähän ehkä sivusit tuossa äsken. Joo. Esimerkiksi, no, jos ajatellaan esimerkiksi aikuisviihdettä. Siinä on varmaan, se ei ole varmaan mustavalkoista, mutta se on varmaan asia, mikä on aika eri lailla kuin mitä se on ollut esimerkiksi 20 vuotta sitten. Miten paljon aikuisviihdettä kulutetaan? Ja sitten toisaalta ehkä vähän siihen liittyen, mikä on naisen, niin kun, miten naiset voi käyttäytyä seksuaalisesti verrattuna miehiin. Tämä on myös ikivanha juttu silloin, kun avioliitto on tuhansia vuosia sitten nähnyt päivänvalon, niin silloin naisen asema on ollut ihan erilainen kuin tänään. Vähän siihen tyyliin, että miehet on omistanut naisia. Toi on mielenkiintoinen kysymys. Ja yleisesti ottaen mä näkisin, että on paljon puhetta ja on paljon seksuaalisuutta joka paikassa, vähän niin kuin sä itsekin sanoit. Mutta saadaanko me oikeasti ilmentää sitä, mitä me ollaan ilman sosiaalista paheksuntaa? Eli jos mä kertoisin esimerkiksi omasta elämästäni nyt tässä ihmisille, että mitä mun seksuaalisessa elämässä tapahtuu, niin se olisi aika paheksuttavaa. Ja niin kun mä ymmärrän, että se ei ole semmoinen asia, mistä mä voin avoimesti esimerkiksi puhua. Niinpä. Ja näetkö, että se naisen asema vielä on ehkä suhteessa mieheen jotenkin erilainen? Eli pystyykö nainen ilmentämään jotenkin, että jos naisilla on useita eri kumppaneita, hän nauttii seksistä, niin onko se vähän vielä jotenkin tabu sun mielestä? Joo, kyllä se on, vaikka Skandinaaviassa mä näkisin, että nämä asiat on niin kuin suhteellisen hyvin kansainvälisesti, niin kyllä mä, niin kuin, kyllä mä näkisin, että näin on. Ja omassa tuttavapiirissäni on paljon samanhenkisiä ihmisiä kuin minä, että ne on seksuaalisia ja tavallaan ilmentää seksuaalisuuttaan aika avoimesti, mutta silti ne naishenkilöt, niin ne ei voi tehdä sitä julkisesti. Eli se olisi niin kuin, se olisi hyvin paheksuttavaa, ja tässä niin kuin isoin ero miehen ja naisen välillä on, että jos miehellä on vaikka, jos mies on tosi seksuaalinen ja sillä on paljon seksikumppaneita, niin varsinkin miesten keskuudessa, niin se on vähän niin kuin panomies. Mutta sitten kun me mietitään se nainen samaan kategoriaan, me mietitään semmoinen samanlainen nainen, joka sattuu sanoa jossain julkisesti, että se on harrastanut paljon seksiä ja se vaikka sattuu se vaikka niin kuin nauttii seksistä, mikä on vähän niin kuin mielenkiintoista, että semmoinen asia voisi olla niin kuin tabu.
Mutta sitten kun me ruvetaan miettimään esimerkiksi tälle naiselle niin kuin sanoja, että miksi sitä naista kutsutaan, niin mitä semmoisia sanoja tulee mieleen, missä olisi hippu niin kuin positiivisuutta ja ne kuvastaisi sitä, että se nainen on seksuaalisesti aktiivinen. Niin ehkä tulee kevytkenkäinen mieleen, mutta siinkin on jo heti negatiivinen tabu. Mm. Ja niin kun, jos me mietitään esimerkiksi tästä, että pelimies sanasta on tehty kappale. Tästä niin. On pitkä aika. Mä en tiedä, muistatko se nää biisin. Niin siinä vaan niin kun puhutaan pelimiestä, että vitsi, se on kova jätkä, että se kaataa naisia ja se on hyvät bileet. Että se on niin kun, se ilmiö on silleen, että se on niin kun kova jätkä niin kun yhteiskunnankin silmissä. Mm. Että se on niin kun ihan ok. Mutta sitten kun me laitetaan sama juttu naiseen, niin me ei löydetä semmoista sanaa, millä me voidaan kuvaa naista suomen kielessä, että se nainen olisi niinku seksuaalisesti aktiivinen ja se olisi ihan ok. Että se on iso niinku vääryys naisia kohtaan, koska naiset on ihan samanlaisia seksuaalisia ihmisiä kuin miehetkin. Joo, ja tässä on varmaan koko ajan tullaan niinku tähän naiseuden voimankin ehkä missioon. Yksi on se, että tätä seksuaalisuutta vapautetaan sitten ja siitä puhutaan rohkeasti ja ilmennetään sitä sellaisenaan, kun se sitten kukakin nainen haluaa sitä ilmentää. Että siinäkään ei varmaan ole yhtä sitä stereotypia, että näin sitä täytyy harrastaa tai näin olla sitten parisuhteessa tai miten onkaan sitten. Ja sanotaan vielä silleen, että mä en laittaisi sitä sen naisen meidän yhteiskunnassa seksuaalista asemaa pelkästään niin kuin miehen piikkiin. Että mun henkilökohtaisen kokemuksen mukaan ja sitä, mitä mä oon kuullut, niin myös naiset osaltaan niin kuin pitää sitä yllä, että miten naisen tavallaan kuuluisi olla. Tuo on kyllä ihan täysin totta ja kyllähän se niin kuin naisten keskuudesta tulee myöskin se paheksunta, että jos siellä on sellainen nainen, joka on sellainen, vaikka pukeutuu tosi sellainen niin kuin, seksikkäästi ja ilmentää sitä omaa kehoa ja näin, niin kyllä sitä helposti tulee sieltä muiden naisen suusta se sellainen paheksunta ja se. Ja tämä on sellainen yksi aihe, mitä me sitten kyllä halutaan myös muuttaa tämän naisen voiman kautta, että tavallaan se oma kaikki pukeutuneen ja miten se nainen ilmentää, jos se on hänen juttusaan, niin se on ihan niin kuin ok. Kyllä. Eikä niin kuin me ei toisia naisia haluta vetää alaspäin, että todellakin, että me naiset ollaan täällä yhtä ja ollaan muuttamassa täällä maailmaa. Ilman muuta, me kaikki naiset. Mua nyt tässä ei vähän niin lukuun ottanut. Sä oot hyvä osa sitä. Joo. Eiks vaan? Kyllä. No mennäänpä tähän naisen ja miehen eroihin sitten, tämmöinen pikku kysymys. Näetkö sä, että naisissa ja miehissä on jotain perustavanlaatuista eroa? No joo, tästäkin on ollut paljon keskustelua näistä sukupuolista tässä niin kuin viime aikoina. Mutta jos nyt väännetään rautalangasta, niin varmaan isoin ero on se, että miehellä on penis ja naisella on vagina ja miehen tissit on vähän eri lailla muodostuneet. Mutta muuten niin mä näkisin, että vivahdeeroja yleisesti ottaen tietenkin naisissa ja miehissä on seksuaalisesti. Toiset miehet on seksuaalisesti aktiivisempia, samaa kuin toiset naiset. Eli se on niin kuin hyvin samankaltaista. Ja sitten jos mä mietin erilaista seksuaalista käyttäytymistä, niin miehet varmaan jossain määrin on ehkä enemmän, mä en tiedä onko tämä enemmän mielikuva vai perustuisiko tämä mun mielikuva johonkin faktaan, mutta ehkä miehet on vähän semmoisia dominoivimpia keskimäärin. Mutta tätäkin puolta löytyy kummastakin. Jotkut naiset tykkää dominoida enemmän ja sitten alistuu vähemmän ja toisinpäin. Että jos mä ajattelisin naista ja miestä seksuaalisina olentoina, niin mä en niin kuin näkisi siinä semmoisia isoja eroja. Sitten taas toisaalta, jos me ajatellaan yleisesti ottaen, niin mitä niillä isoilla eroilla keskimäärin on merkitystä, koska me ollaan kaikki yksilöjä. Eli jos me ajatellaan, että miehet on keskimäärin tällaisia, niin seksuaalisesti tai jostain muusta perspektiivistä katsottuna, niin se ei ole hirveän olennaista. Että olennaista on se, että minkälainen sä itse oot, mikä susta tuntuu hyvältä. Eli se on niin kuin, jos me ajatellaan parisuhdetta, seksuaalisuutta tai vaikka sun työpaikkaa, niin se on niin kuin se olennainen juttu, että minkälainen sä oot ja mistä sä tykkäät. Ja mitä pidemmälle sä meet siihen omaan itsees ja pääset niin kuin kiinni siihen, että mikä on sun juttu. Että tykkäät sä, minkälainen sä tykkäät olla seksuaalisesti tai minkälaisessa parisuhteessa tykkäät olla. Mitä lähemmässä pääset sitä, niin sitä parempi sulla on aina ollut, riippumatta sun sukupuolesta. Kyllä.
hyvin puhuit tota asiaa niin kuin seksuaalisuuden kautta sitten. Joo, sanoit. Joo, sinnehän se aina mulla vähän menee. Eli näyttäisi menevän sun lempiaihe. Joo, entäs sitten tässä parisuhdedynamiikasta? Sä oot itse niin kun ollut vähän yli vuoden, kun sä oot ollut pari vuotta parisuhdesta, niin no, teillä on siis ihan avoimesti avoimessa suhteessa, mutta näetkö sä siinä sitten jotenkin, että kun te asutte kuitenkin yhdessä, että siinä niin kun ilmenisi jotenkin sinun ja sun kumppanin välillä jotain eroja, jotka voisi niin kuin linkittää naiseuteen tai mieheyteen. Mä lähtisin ehkä vähän väistämään tätä mieheyden ja naiseuden niin kuin eroa, koska mä tiedän niin paljon ihmisiä, mä tiedän niin paljon miehiä, joissa on tosi paljon feminiinistä. Mä oon itsekin löytänyt niin kuin itsestäni, niin kuin huomaat mun kaikki vaikka bling-blingit ja mun, tiedätkö, Pikkutakit. Mä löydän kyllä itsestänikin semmoisen pienen sisustajan, pienen semmoisen. Mä löydän itsestäni myös niitä feminiinisiä puolia. Et mä en ehkä lähtisi tämmöiseen niin hirveän vahvaan yleistämiseen, niin kuin mä aikaisemmin mainitsin, niin se ei mun mielestä tavallaan ole niin kuin olennaista. Mutta jos puhutaan vaikka mun ja mun tyttöystävän parisuhteesta, niin me ollaan erilaisia. Ja se onkin se niin kuin juju, että me ymmärretään toistemme niin kuin erilaisia tarpeita. Esimerkiksi kun me ollaan avoimessa parisuhteessa, niin meillä ei ole samanlainen tarve tavata muita ihmisiä. Se on meidän välillä erilainen, mutta me ymmärretään toisiamme. Ja sen takia se homma niin kuin toimii ja on balanssissa, koska meillä on kummallakin niin kuin hyvä olo siinä. Ja me kummatkin niin kuin ymmärretään se meidän välinen ero ja me niin kuin annetaan sen olla niin kuin se on. Hyvä, eli naisilla ja miehillä ei ole eroa, siis emme ole marssista, tai siis sinun näkemys totta kai joo, niin, joo, niin. Se, mutta joo, mä siis, saan pointin sen siitä, että asun väittelyksi meille puheenvuoron puheelle, niin, että se maskuliini, feminiinisyys, niin kummassakinhan se on meissä. Kyllä. Niin naisissa ja miehissä, niin kuin itsekin koen ehkä olevani perusolemukselta, niin enemmän niin kuin maskuliininen kyllä. kuin feminiininen. Kyllä. Ja eihän se niin kuin, ja jos kieltää jomman kumman puolen itsestään, että mä oon lähtenyt taas tosi paljon kanssa tutkailemaan sitä omaa niin kuin feminiinistä puoltani ja puhun enemmän tunteista, sydän, sakran avaimista, rakkaudesta. Ja siihen kuuluu sitten jotenkin itselläkin, että voi niin kuin pitää itsestään kehostaa huolta, ehkä laittaa kauniita koruja, vaatteita tänne esteettisyyskön alkanut tulla omaan elämään sillä mukavasti. Kyllä. Et siis, mutta eihän se ole niin kuin miehisyyttä ja, tai maskuliinisuutta ja feminiinisyyttä, että se on, niin kuin, se on kummat niin kuin sukupuolista riippumatta, niin kummassakin on sitä. Kyllä. Joo, ja mä siis allekirjoitan ton niin kuin itsessäni myös. Mulla oli joku hieno ajatus äsken, mutta taisi lähteä karkuun. Mut liittyen just niinku tähän, että mä oon myös niinku mulla on paljon feminiinisiä puolia. Joskus ihmiset niinku luulee mua homoseksuaaliksi, koska mä just puhun niistä tunteista ja tykkään niinku analysoida. Mä teen myös valokuvausta ja niinku visuaaliset asiat on mulle äärimmäisen niinku kauniita ja mä saan niistä niinku paljon kiksejä. Jos mä otan jotain hienoja kuvia esimerkiksi, niin mä oon niinku ihan fiiliksissä siitä. Et musta on hyvin paljon niinku feminiinisyyttä myös ja mä tunnistan sen, että et mä just puhun niistä tunteista ja meidän parisuhteessa, kun me ollaan avoimessa suhteessa, niin meidän pitää puhua paljon asioista. Mm. Että mä jopa näkisin, että se on yksi semmoinen hyvä selviytymiskeino, jos sä oot avoimessa parisuhteessa, että kummatkin on rehellisiä, kummatkin oikeasti puhuu niistä asioista. Ja mä ymmärrän, että kaikille miehille se ei välttämättä ole niin kuin helppoa. Kyllä. Hyvä. Tässä tulee niin hyvä asia koko ajan ja tämä on vähän niin kuin mennyt itsestään tämä keskustelu ja tällainen. Sä teet siis parisuhdevalmennustakin ja sulla on, totta kai sulla on oma näkemys, että miten sä haluat elää parisuhteessa ja olla, ja se on tosi tärkeää. Mutta jos sinne tulee ihan tällainen normipariskunta, jotka haluavat olla yksi avioisessa suhteessa ja sitten jotain siinä, niin kuin, se ei vaan niin kuin toimi jollakin tasolla, niin mikä on ehkä, voitko karkeasti yleistää, että mikä siinä yleensä silloin niin kuin ei natsaa tai natsaa tai onko sellaista jotain tullut? Joka tuttua kaavaa. No yleisesti ottaen ihmisillä on aina joku asia, minkä takia ne tulee valmennukseen. Eli ne haluaa parantaa jotain tiettyä asiaa. Ja nyt tietty, että jos puhutaan suhteesta, mikä on tosi tuore, eli ollaan niin sanotusti rakastumisvaiheessa, milloin kaikki on vähän vaaleanpunasta ja silloin on haasteita. Tai sitten 15 vuoden jälkeen, niin tilanne on
tilanne on niin kuin aika sillä lailla erilainen. Mutta yleisesti ottaen mä sanoisin, että parisuhteissa haasteet, tämä on iso yleistys, mutta kommunikaatio on yleensä semmoinen, missä ihmisillä on tosi paljon parannettavaa. Sitten kun asioista ruvetaan keskustelemaan, niin sitten saattaa tulla semmoisia reaktioita, että hei, että mä en ole ikinä ajatellut, että sä ajattelisit noin, koska siitä asiasta ei olla ikinä puhuttu. Eli semmoisia niin kuin ei itsestäänselviä asioita, mutta asioita, jotka ei ole ikinä tullut niin kuin ylös, niin ne saattaa yllättää ihmisiä, että oma kumppani ajattelee jostain asiasta tietyllä tavalla niin eri lailla kuin itse ajattelee. Et kun mä puhuin siitä, että miehet ja naiset ei ole erilaisia, niin yleisesti ottaen miehissä ja naisissa varmaan on erilaisia piirteitä. Ja ehkä miesten piirre yleisesti on se, että ne vähän vähemmän kommunikoi. Ja se on semmoinen asia, että kun ruvetaan miettimään niitä syitä siihen, että kun eilen tapeltiin siitä, että toinen paiskasi oven kiinni, että mikä se syy niin kun oikeasti sitten oli, koska eihän se ollut se oven paiskaaminen, vaan se joku, mikä siellä pohjalla on ollut, niin se saattaa olla semmoinen asia, mistä vaan ei ole kommunikoitu ja sitä ei ole tuotu päivän valoon, että sitä oltaisiin voitu ymmärtää. Eli puhutaan sitten niin, parisuhteissa, niin kuin ihmissuhteissa, niin se on niin kuin kasvamista ehkä koko ajan. Kyllä. Ja kyllä. Kommunikoimista, toisen ymmärtämistä, itsensä ymmärtämistä. Kyllä. Ja siis sehän on niin kuin symbioosi, joka koko ajan muuttuu. Ihmiset kasvaa ja tulee ehkä perheen lisäystä ja niin kuin koko ajan se dynamiikka elää. Et siinä se on varsinkin pidemmässä suhteessa on tosi tärkeää, että me pystytään ymmärtämään, että mihin suuntaan ollaan menossa. Kyllä, tosi tärkeitä aiheita. Onko sitten niin kuin miehille luontaisempaa, mitä sanoisit, että lähteä hakemaan sitä lohdutusta, jos parisuhte menee vähän heikonlaisesti, että lähdetään sitten katselemaan ulkopuolelle, vaikka on tällainen suljettu suhde, vai onko tämäkin joku stereotypia sitten? Toteuttaako naiset tätä samaa kaavaa, että lähdetään sitten niin kuin katselemaan ulkopuolelle siitä suhteesta sitä? Mun muistikuvan mukaan tilastoihin vedoten, niin siinä ei ole hirveätä eroa miesten ja naisten välillä. Miten toimitaan. Toisaalta myös verraten niihin samoihin, tai muistellen niitä samoja tilastoja, niin kyllä niin kuin hyvästäkin parisuhteesta petetään. Et enemmän mä näkisin myös niin kuin oman kokemukseni kautta, jos me mietitään perinteistä parisuhdetta, niin sitä, että onko se semmoinen tilanne, onko se semmoinen suhde, missä sä haluat olla, vai teet sä liikaa kompromisseja. Mä tiedän paljon samanlaisia ihmisiä kuin minä itse. Eli kun mä oon parisuhteessa, mä oon ollut 4 tai 5 suljetussa parisuhteessa, mikä on aika hauska termi, se ei kuulosta hirveän hyvältä, mutta niin kuin sille avoimelle, jos puhutaan avoimesta ja suljetusta, se suljettu on tosi ikävä termi, sen särähtää monen korvaan, mutta se on termi, mitä mä oon tottunut käyttämään, niin mä huomasin niissä parisuhteissa, että se ei vaan niin kuin toiminut mulle. Ja sitten pettäminen ei ollut ikinä mulle vaihtoehto. Et kun mä olin suljetussuhteessa, mä näin jonkun kiinnostavan mimmin vaikka 2 vuoden seurustelun jälkeen, niin sitten mulla oli semmoinen olla, että koska mä en halua valehdella mun kumppanille, mä en halua pettää, niin nyt mun pitää tehdä jotain. Että ehkä tämä suhde ei ole mulle hyvä. Ja silloin mulla on yleensä käynyt niin, että se suhde on loppunut. Eli mun mielestä niin kun kysymys suljetussa suhteessa on siitä, jos oletetaan, että 50% avioliitoista esimerkiksi päätyy eroon, niin mikä on aika iso prosentti, niin mun mielestä kysymys on siitä, että onko se semmoinen suhde, missä sä haluat olla. Toimiiko muuten meidän nauhoitus vielä? Toimii. Okei, hyvä. Niin, eli onko se semmoinen suhde, missä sä haluat olla? Onko se niin kuin oikeasti sun juttu? Jos on, niin tosi hyvä. Vai oot sä siinä siitä syystä, mistä syystä mäkin olen ollut suljetusparisuhteessa, se on se, mikä meille myydään. Hanki hyvä koulutus, sit tyttöystävä, talo, koira, farmariauto, mene naimisiin, kunnes kuolema meidät erottaa. Ja sitten siihen väliin, missä on se, tämä on mun juttu, mikä on tosi hienoa, ja mä en niin kuin ikinä haluaisi sanoa, että joku toinen parisuuden malli olisi parempi kuin toinen, mä vaan sanoin, että kaikkien pitäisi löytää se oma. Mutta se suljettu suhde toisille toimii hyvin, ja sitten toisille ei toimi ollenkaan. Sitten siellä välissä on niitä,
joiden pitäisi miettiä, että onko tämä liian iso kompromissi, mitä mä en pysty ottamaan. Et silloin kun mietitään niitä kompromisseja, että onko ne itselle liian suuria, että onko tuolla aidan takana vihreämpää ruohoa, niin se on vähän semmoista harmaata aluetta. Et mä en sanoisi, että miehet tai naiset eksyy helpommin siellä firman risteilyllä sinne toiselle puolelle ruohoa, ja miten huonoksi se oikeasti on siellä parisuhteessa. Mutta nämä on semmoisia asioita, mitä vaan se itse pystyt tietämään, ja mun mielestä semmoisia asioita, mitä kannattaa miettiä. Esimerkiksi coachaamisessa, niin parisuhde on niin kuin, se on yksi niitä isoja asioita, jotka määrittelee tosi paljon sitä sun jokapäiväistä elämää ja sitä sun hyvinvointia, että miten hyvä sulla on ollut. Ja jos sä joka päivä joudut miettimään tämmöisiä perustavanlaatuisia asioita, että onko tämä se, missä mä haluan olla, niin se voi vaikuttaa aika paljon sun hyvinvointiin. Tuli vähän pitkä vastaus. No tuli, mutta siis tuossa tosi hyviä pointteja oli, ja kyllähän se niinku seksuaalisuus vaikuttaa siihen hyvinvointiin. Teen itsekin hyvinvointivalmennuksen kyllä, ja mentaalipuolen valmennuksen, niin kyllähän se seksuaalisuus on siellä isona osana myöskin. Mm. Ja se, että monella, tai kun miettii sitä, että miten se voi olla myös niinku tukahdettu jotenkin se seksuaalisuus, miten kyllä sä näet sen, koska onko siellä sitten ehkä jotain tunnelukkoa tai jotain, että on se, koska ihminen on seksuaalinen olento ihan niin kuin alkujaan. Mm. Mutta onhan sitten sellaisiakin ihmisiä, jotka ei niin kuin harrasta ikinä seksiä. Joo, siis variaatio löytyy paljon. Et kysymys on vaan siitä, että mikä sulle on hyvä. Mä näkisin enemmän mun asiakkaiset, että meidän ikäryhmä ja meitä nuoremmat, niin niillä on jo niin kuin, niillä on hyvin paljon liberaalimpia ajatuksia parisuhteesta ja siitä, että mitä se niin kuin tulisi olla, ja ehkä siitä, että tarviiko nyt, vaikka menee naimisiin, niin tarviiko välttämättä ollakaan ihan kuolemaan asti yhdessä. Mutta sanotaan, että kun sä puhut siitä semmoisesta tukahdetusta seksuaalisuudesta, niin siinä tulee mieleen ehkä meitä vanhempi ikäpolvi, jotka on siellä suhteessa, ja se suhde ei ehkä enää tyydytä heitä. Ja sitten siellä on lapsia, ja sitten siellä on sitä sosiaalista painetta. Ja se parisuhde on vähän niin kuin mennyt jo. Ja siitä ollaan vähän jo päästetty irti, mutta sitten siinä silti ollaan. Et tietenkään mä en ikinä halua sanoa kenellekään, että mitä pitää tehdä niin kuin elämässään, mut silloin kyllä se oma seksuaalisuus, niin se on varmaan just niin kuin sä sanoit, niin se on siellä tilassa, että siitä ei paljon niin kuin saada sitä energiaa, mitä sit seksuaalisuudesta ja sen ilmentämisestä voi saada. Miten paljon sit voi saada iloa ja energiaa ja hyvää fiilistä siihen jokapäiväiseen elämään, niin se on, jos sen tukehduttaisi, musta tuntuisi ainakin tosi haastavalta. Mutta sanotaan, että mä näkisin yleisesti ottaen, että meitä sanotaan 10-15 vuotta vanhemmat ihmiset, niillä on jo hyvin erilainen niin kuin perspektiivi liittyen kaikkeen seksuaalisuuteen ja parisuhteeseen. Hmm. Naisilla on monesti varmaan, miksei miehilläkin todellakin, niin siihen seksuaalisuuteen liittyy paljon häpeää. Mistä sä luulet, että tällainen kumpuaa, ja onko siinä jotain näillä sukupolvin ketjuja, vai osaatko katsoa asiaa tällä, niin kuin tästä laajemmasta perspektiivistä? Osaatko? Osaan. En rupea sanomaan, että kaikki on niin kuin lirunlarmia. Joo, siis kyllähän niin kuin tietyt uskonnolliset instituutiot esimerkiksi on markkinoinut niin kuin etenkin naisen seksuaalista asemaa ja sitä, että mitä seksi tulisi olla, niin kyllähän ne on luonut siihen tosi paljon stigmaa. Että jos naisella on tyyliin kuukautiset ja kaiken yli, minkä se kävelee, on saastunutta, niin mitä tämmöinen voi niinku jättää jälkeensä? Ja tavallaan se, että seksistä voisi niinku nauttia, niin siihen niinku stigman luominen, seksuaalisuuden, ihmisen seksuaalisuuden ainoa tehtävä olisi lisääntyä, niin mä näen, että siinä on paljon enemmän. Et kyllä mä näen etenkin vähän tämmöisistä uskonnollisista piireistä, meitä on niin kuin pesty tämmöisellä ideologialla, että seksuaalisuudessa on jotain pahaa. Onneksi asiat on muuttumassa, ja näistä asioista onneksi jonkun verran niin kuin ihmiset puhuu, mikä on mun mielestä tosi loistavaa. Kyllä, sustahan voi tulla tänne Suomeen tällainen joku mikä seksuaalisuuden sanan saattaja. Mä voin mielelläni olla. Lempiä. Niin, no, sanotaan, että se on mulle luontaisesti mielenkiintoista.
Ja se, että mä oon niinku itse löytänyt sen oman jutun niinku tähän asiaan liittyen, niin se on ollut mulle tosi tärkeää. Ei silleen, että mulla olisi jotenkin, että mulla olisi ollut jotenkin niinku paha olla, kun mä oon ollut sinkkuna. Mä oon tosi positiivinen ihminen ja mä oon aina niinku digannut elää mun elämää. Et se on aina ollut tosi täyteläistä, mutta se, että miten paljon mä näen samanlaisia ihmisiä kuin minä, että ne on tosi seksuaalisesti aktiivisia. Totta kai mä myös kuulen näitä tarinoita ihan niin kuin ihmisiltä itseltään. Että mä näen niissä paljon itseäni silloin 5 vuotta sitten. Että ne yrittää sovittaa itseään johonkin laatikkoon. Että se on niin kuin, se tuntuu musta pahalle, jos ihmiset yrittää tehdä sitä, koska ne vie itseltään pois potentiaalia. Jos ne yrittää sovittaa itseensä laatikkoon ja yrittää olla jotain, mitä ne oikeasti on. Todellakin, tuo on tärkeä aihe. Ei, mua kiinnosti vielä sellainen, tuli tämä kysymys, kun sanot, tai mä tiedän, että sä oot matkustanut ihan älyttömästi ympäri maailmaa, Australiaa, Etelä-Afrikkaa, Amerikkaa. Etelä-Amerikkaa, joo. Joo, niin onko se niinku siellä, huomasitko sä siinä seksuaalisuudessa jotain eroa siellä vähän lämpimimmissä maissa tai Australiassa, tai onko niinku, vai onko se vaan tällaista jotain urbaania legendaa sitten, että... Suomalaiset on jotenkin vähän erilaisia, ehkä varautuneempia senkin osalta, vai? Eroja löytyy suhteellisen paljon. Esimerkiksi 2007, kun mä olin Australiassa, niin silloin Suomessa vielä esimerkiksi homoseksuaalisuus, niin se ei ollut hirveän niin kuin voimakkaasti päivänvalossa. Eli se oli huomattavasti enemmän tabu kuin mitä se oli Australiassa. Etelä-Amerikasta yleisesti on semmoinen mielikuva, että siellä on aikamoiset bileet. Että siellä niin kun katsotaan jotain sambakarnevaaleja, niin tulee semmoinen mielikuva, että siellä seksuaalisuus on tosi vapaata. Mä olin itse 1,5 vuotta Etelä-Amerikassa. Ja mulla tuli semmoinen mielikuva, että siellä on myös hyvin paljon konservatiivisuutta. Ja naisen asema on siellä, niin kun, se on aika paljon erilainen kuin Suomessa. Eli siellä on vielä enemmän tämmöistä kaavamaista ajattelua, miten niin kuin asioiden pitäisi mennä. Ja mä näkisin, että miehet siellä yhteiskunnassa on niin kuin erilaisessa asemassa Suomeen nähden voimakkaasti. Et siellä on myös paljon semmoista konservatiivisuutta. Toisaalta sitten Kuubassa seksuaalisuus on aika vapaata. Et mä näkisin niin kuin Etelä-Amerikan ja Kuuban välillä niin kuin eroja. Et Kuubassa asioihin suhtaudutaan huomattavasti vapaammin kuin esimerkiksi Etelä-Amerikassa. Okay. Tämä on mielenkiintoinen aihe kyllä kaiken kaikkiaan ja varmasti olisi vielä paljon höpöteltävää, mutta 1,5 tuntia tässä on nyt jo mennyt ja mehän siis tehtiin... Kuin siivillä! Pinkseillä. Joo, ja mehän tehtiin jo tuossa niin kuin, että minä olin haastateltavan roolissa, eli podcasti tulee jossain vaiheessa sitten, että puhuin enemmän tästä äitiysaiheista ja kuukautisistakin ja vähän tällaista sitten. Oli kiva olla sun haastateltavana. Joo. Joo, eli naisen... Roolit oli koko ajan, niin kuin roolit oli nyt niin kuin vastapäin. Niin. Joo, niin, sä olit äsken haastateltavana ja mä olin haastattelijana. Tosiaan seksuaalisuuden monet kasvot podcastiin, mikä tammikuussa rupeaa tosiaan se tulee ulos. Homma rullaa vaan. Joo, mutta oli kiva haastatella sua ja nimenomaan käytiin läpi sitä naiseutta ja naisenergiaa. Se on semmoinen asia, mistä mä varmaan ikinä tuun kuulemaan tarpeeksi, koska mussa sitä ei niin kuin ainakaan jossain määrin on, mutta ei niin vahvasti kuin sussa ja äitiydestä. Oli myös tosi kiva kuulla. Niinpä. Kyllä. Joo, se oli hyvä. Hyvä juttu, että sekin saatiin tehtyä tässä. Nyt on siis itsenäisyyspäivä. Onnea Suomi 100 vuotta täällä näin. Ja täällä puhutaan tällaisista asioista. Varmaan 100 vuotta sitten saattoi olla asiat hieman eri lailla tämän seksuaalisuudenkin osalta. Voisin veikata. Kyllä. Mitä sä veikkaat? Kyllä. Joo, kyllä mä mietin ihan samaa juttua. Mä oon itse asiassa menossa mummon hautajaisiin tonne Kittilään. Kyllä mä itse asiassa mietin, nyt lähti taas vähän rönsyilemään. Mun hautajaisiassa samalla niin naurat, joo. No niin. Mä oon käsitellyt tämän asian. Okei, rauha mummon sielulle. Joo, rauhaa mummon sielulle, ehdottomasti. Mutta mietin sitä, että kyllä hänen lapsuutensa on ollut aika erilainen kuin tänään. Älä. 27 syntynyt, niin älä. Se on kyllä maailma muuttunut. Käyköhän meiltä silleen?
En tiedä, mutta siis se niin kun tällaisessa ajassa niin justiin miettii tällaisena päivänä sitä oikeasti, kun omakin pappa on ollut oikeasti siellä sodassa. Ja miten se on vaikuttanut tavallaan hänen elämänsä sitten myös minun elämään jollakin Kyllä, tasolla vielä, että nimenomaan. sotatraumat ja kaikki, koska ne on periytyvää, niin tämä on aika iso aihealue. Se on tosi mielenkiintoinen aihealue itselleni, jotka minä sukupolvien väliset sitten nämä ketju, traumojen syntyminen ja näin, että ja seksuaalisuus on myös yksi aihealue varmasti, josta tulen mielelläni puhumaan myös lisää, ehkä tuomaan sitä tietoisuuttani sitten, tai en omaa tietoisuuttani välttämättä, vaan lainaan sitä ja tällaisista henkilöitä, niin kuin sulta nyt sitten, että joka on tähän aiheeseen perehtynyt sitten tosi syvältä, niin kyllä. Hyvä. Mutta sanotaan näin, että jos loppuun haluan sanoa vielä jotain, saanko? Sano Jouni, jotain ihanaa. Niin, loppuun mä haluaisin kyllä sanoa vielä, niin kuin mä puhuin siitä, niin kuin itsen löytämisestä. Että vaikka se joskus onkin, se voi olla vähän haastavaa ja jopa joskus vähän pelottaa niin kuin se kurkkaa sinne, että mitäs mä oikeasti haluun ja mitäs jos mä en ajatteliskaan, että mitä noi kaikki muut ajattelee vaikka, että mikä olisi se oikeasti se niin kuin mun juttu ja se mun oikea parisuhde ja miten mä haluaisin olla ja näin. Niin sinne jos pääsis yksilöt, jotka esimerkiksi katsoo nyt tätä haastattelua, niin miettikääs tänään illalla, kun menette nukkumaan ennen kuin nukahdatte, että se voi olla parisuhde, työ, sun seksuaalisuus, ihan mikä asia vaan, niin mieti sitä, että ihan rehellisesti mene sinne itseesi ja mieti, että mitä mä oikeasti haluan ja miten paljon ne asiat, jotka ei liity siihen mun omaan haluun, vaan ne ulkopuoliset, yhteiskunta, kaverit, perhe, miten paljon ne on vaikuttanut siihen, mitä mä teen mun omalla elämällä tällä hetkellä ja onko se semmoista elämää, mitä mä haluan elää. Aivan hieno lopetus tällaiset life coachilta saatiin nyt sitten coachausta, eli tehtävä. Saanko se selittää lyhyesti tämän tehtävän? Eli ennen kuin menet nukkumaan, niin mietit oikeasti, mitä haluat elämältä. Lähdet ehkä sulkemaan niitä juttuja, mitä et halua. Ja ehkä rajaat vielä sen aihealueen, mitä haluat tarkastella. Koska se aika, jos lähtee tarkastelemaan, mitä haluan elämältä, niin se on aika laaja. Joo, jos lähtisikin vähän pilkkoa sitä pienempiä osia sit purkamaan sitä. Ja tämä seksuaalisuusteema ja parisuhdeteema on varmaan aika tärkeänä sellaisena hyvinvoinnin tekijänä siinä ihmisen elämässä. Ehdottomasti. Kyllä. Hyvä, opin taas täältä lisää kaiken näköistä joka päivä, best day every day, miten se meni? Best day ever every day. Okei, okay. Sä oot lainannut toi joltain kuuluisalta, ehkä superfood-asiantuntijalta. Kyllä voi olla, joo. Oletko feikki kenties? En, mä oon ikinä sanonut, että nämä on niin kuin mun sanaa, kyllä pyörät on keksitty jo monta kertaa. Hyvä. Mä sanoisin. Hyvä, käykää tsekkaa, mikä se sun blogin osoite on? jouniranta.com/blog. No niin, eli Jouni Ranta, niin meillä löydätte sen bloginkin sieltä. Siellä on mielenkiintoisia aiheita, jotka herättää varmaan tunteita. Ja se on aina hyvä juttu. Kyllä. Ei mitään, me lähdetään nyt jatkaamaan matkaamme eri suuntiin ja nähdään Jounin kanssa taas joskus. Loistavaa, kiitos paljon. No niin, kiitos paljon. Kiitos, moi moi.